kyllä jokainen ihminen on mieluummin tykätty kuin niinku vihattu tai haukuttu. Mutta alakoon se tuntuu aivan... Hävetti. En minulle sinua hävennyt koskaan. Kyllä en ollut ylpeä, että se on tämmöinen. Se on minun poika. Ja sitten mehän oltiin hyviä kohteita, kun me oltiin pikkujätkiä, jolla takatukka kasvoi, niin vetää turpa tai leikata tukka irti tai jotain. Se on siitä paskasta kasvattanut sen, että vittu täältä tullaan oikeesti. Me olemme voittaneet Euroviisut, hauskaa seisomaan ja huomioon kotona! Meillä on bändillä velkaa useita satoja tuhansia euroja. Joku saattaisi niin ajatella, että ei tässä ole mitään vitun torkkua. Se vaihtoehto sille, että mien olisi lordi, niin se vaihtoehto sille on se, että me on kuollut.